Tehdään keskikropaan avaava ja vähän jalkojakin avaava veryttely. Selän herättely keskiössä. Rullauksia, joustoja. Eli ensimmäinen liike. Rullataan jalat suoraan taakse. 3 joustoa. Rullataan eessä. 3 joustoa. Ei kun mukaan. Rauhallisia joustoja. Hyvä lämmittely jo alla, niin tällä jatketaan keskikropan herättelyä. Hyvä, ja lennosta vaihdetaan liikettä. Samanlainen rullaus, mutta jalat koukussa. Polvet osuu maahan 3 kertaa eessä. Jalan sisäterä kiinni sisäreiteen. Vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. 3 joustoa aina joka suunnassa. Ja tunnustelette samalla elimistöä, kuinka valmis se on tekemään näitä harjoituksia. Pikkuhiljaa se antaa enemmän myötä. Hyvä. Yhdistetään sitten vähän näitä 2 edellistä liikettä. Eli kun rullataan taakse, toinen jalka suorassa, toinen koukussa, vaihdot ja eessä lootusistuntaa, siinä joustot. Toinen suora, jousta, toinen koukussa ja lootusistunta. Aina 3 joustoa, aktiivinen liike koko aika. Hyvä, ja kerran vielä ja sitten mennään eteenpäin. Saadaan selän seutu hyvin hereillä, ollaan valmis tekemään kovia ponnistuksia. Hyvä, taas alkuun yhdistelyä. 2 jalkaa, jousta suorana, koukku suorana, koukku suorana. Ja rullaa tänne, pakaran venytys, vaihda. Pakaran venytys, 3 joustoa. Täällä taas suora, koukku ja rullaa tänne. Ja ei kun liikkuu. Koko aika pieliike, suorassa koukussa, vuoron perään koko aika. Suora, koukku, sitten pakarat. Ja liikahtaa. Hyvä, 3 joustoa, vaihda jalka. Jalka koukkuu vai etujalka. Ja rullaa yli siitä. Vuoron perään koukku, suora, koko aika vaihtuu, 1 ja 1, ja rullaa jalan eteen, reilusti vaan makaan päälle, vaihtaa koive, hyvä, 2 kertaa vielä, eli nyt reilusti jäpikät, suora, koukku, mahdollisimman iso ero, nähdään se ero, Kalle, vuoron perään, käy 1 ja 1, 1, 1, 1, 1, ja sit pakarat, kerran vielä molemmat. Hyvä. Vaihdetaan liikettä. Tukevasti otte itteenne kiinni, eikä mennään niska seisontaa. Ekaksi jalat suhteellisen yhdessä 3 kertaa, sen jälkeen auki ja aina ihan ylös asti. Keskikroppa hallintaa, keskikroppa hereille. Ja ei kun liikkuu. Pidä tukevasti kiinni. Hyvä, ja Kalle ihan ylös asti aina. Ylös asti nousee joka kerta. Hyvä. Just noin. Ja samalla lailla ylös asti. Hyvä.
Ja yksi liike otetaan vielä. Eli selkä vielä herätellään vähän jalkoja mukaan. Rullataan tänne yli ja matkustellaan sivuttain pari kertaa. Ja täällä rauhassa rintakehää kohti maata. Me yli, käy rauhassa sivulla. Ja tuut takas. Ei nopeita liikettä, sille säilyy hallinnassa. Ja rintakehä maahan muutama jousto, taas kolme joustoa ja takaisin rullaa. Pari kertaa vielä. Hyvä, ja otetaan seis.